Me olemme täällä sitä varten, että me muutamme maailman niin, että myöskään homoja, lesboja tai muuten omaa seksuaalista identiteettiään pohtivia ei saa sortaa, ei saa kiusata. Meillä kaikilla ihmisillä, sullakin, on yksi kysymys, mitä me kysytään koko elämämme. Ja se on maailman kaunein, maailman hienoin kysymys. Ja se on se, että kelpaanko mä? Mä tuun Pohjois-Pohjanmaalta ja me voidaan kaikki varmaan kuvitella, että millaista on elää Pohjois-Pohjanmaalla 80-luvulla, eli yli 20 vuotta sitten. Joo, mua kutsuttiin eka kertaa lesboksi, kun mä olin 8-90, suunnilleen siltä aikaväliltä. Ja mä oon se poika, joka koulussa heitti palloa tytöt ja valittiin aina viimeisenä liikuntatunneilla futisjoukkueeseen. Mä itse olin sellainen poika. Kaikki joukkueurheilulajit tuntui suorastaan pahalta, kun kaikki kundit jotenkin oli niin aggressiivisen kilpailuhenkisiä ja mä olin niin surkea. Mulla oli 6 liikunnassa. Ja me kuuntelin Madonnaa ja kaikki muut kiihtyvyysvaarassa kuunteli heavy rockia. Musta tuntuu, että niin kun ahdistavinta oli ja niin kun vaikeinta oli se, että lukiossa jotenkin tuntui, että kun ei voinut puhua mistä kenellekään. Mulla oli hyviä ystäviä, mutta en mä ikinä jakanut niin kun sitä osaa itsestäni kellekään. Ihmiset kysyivät, että no, kehen sä oot ihastunut, niin mä en vaan voinut sanoa sitä ääneen kellekään. Ja muistan, että mä oon vielä kirjoittanut päiväkirjaa jossain vaiheessa tosi paljon, mutta sitten mä oon jotenkin ollut niin ahdistunut, että mä oon niinku repinyt ne sivut pois, mitkä on koskenut niinku sitä mun kasvamista homoseksuaaliksi jotenkin. Sitä, että mä ymmärsin, että hei, että mitä niinku tapahtuu nyt. Mä olin taas aina se, joka leikki vaan kaikkien tyttöjen kanssa. Mä muistan, että mä katsoin sellaisia ohjelmia kuten Melrose Place ja niissä esiintyviä homoja. Ja mietin, että totaks mun elämä tulee olemaan. Että mä oon koko ajan jotenkin sivussa. Mulla on koko ajan jotenkin tosi hankalaa ja mun pitää käyttäytyä koko ajan tosi hyvin. Ja sitä mä oikeastaan tein koko mun teinien. Silloin kun mä olin 15 tai 16-vuotias, niin kyllä mä sitten kiertoteitä pitkin sain kuulla kyllä aina, että kuinka outo olen ja kuinka sellaiset ihmiset, jotka on mun seurassa, niin jollakin tapaa mokaa itsensä. Ja se yksinäisyyden tunne se on aika pakahduttavan läpitunkeva. Mä itse selvisin siitä alkamalla kirjoittaa. Ja mä kirjoitin maanisesti. Ja ikään kuin vasta vanhempana mä oon ymmärtänyt, että mä oon tehnyt sen takia, että ikään kuin kirjoittamalla mä oon pystynyt pitämään itseni jotenkin niin kuin kiinni tulevaisuudessa. Silloin kun mä tajusin, että mä olen homo, niin mä olin jotenkin siinä tilanteessa täysin varma, että mä tulen elämään koko elämäni täysin yksin. Mä olin aivan varma, että kukaan ei halua olla mun kanssani. Mä olin aivan varma, että kukaan ei halua jakaa elämäänsä mun kanssani. Mä ajattelin, että kukaan ei tule ottamaan mua töihin. Ja mä niin ajattelin, että mä olen yksin ja ainoa tässä koko maailmassa. Susta tuntuu ehkä nyt just, että sä olet ainoa siellä, missä sä olet. Mutta muista, että tilastollisesti on aivan mahdotonta, että sä olisit ainoa. Mulle on selvinnyt paljon kouluaikojen jälkeen, että kuinka moni meidän luokalla tai meidän koulussa oli homo tai lesbo tai biseksuaali tai mitä olikin. Ja kenestäkään niistä ihmisistä ei olisi voinut tietää kouluaikana, koska kukaan ei uskaltanut olla itsensä. Ei homot eikä heterot. Homoseksuaalisuus on ihan yhtä luonnollista kuin heteroseksuaalisuus. Usko siihen, mitä sä oot. Oo oma itsesi ja nauti siitä. Nyt on vain jaksettava ja ymmärrettävä, että sinulla on kaikki samat oikeudet. Olet hieno ihminen ja päivä päivältä löydät uusia ihania ihmisiä, rakkauden kohteita, ystäviä, yhteisöjä, joissa on hyvä elää. Yhtenä päivänä yksi opettaja, joka oli ranskan kielen opettaja, joka mun mielestä oli varmaan myös lesbo, otti mut sivuun ja sanoi, että kuule, mä tiedän, että opettajat ja vanhemmat ja tämmöiset ei voi auttaa sua mitenkään, mutta success is the best revenge. Mulla on ihana parisuhde. Mulla on mahtava perhe. Mulla on työyhteisö, jossa mä voin olla just semmoinen kuin mä oon. Ja mun elämä on tosi hyvää.
Ja mä lupaan, että kaikki muuttuu paremmaksi. En olisi niin uskonut, että kun mä menin naimisiin, että niin kuin mun isä siellä pitää tosi kauniin puheen ja jotenkin koko suku mun mummoa myöten on siellä paikalla ja kaikki on niin kuin mun puolella. Se helpotus, mikä mulle tuli sinä päivänä, kun mä sain sanottua jollekulle, puhuttua tästä asiasta, niin se oli ihan mieletön. Ja kuka tahansa, joka pohtii tätä samaa kysymystä itsestään, niin mä lupaan, että se muuttuu paremmaksi. Ihan turhaa. Ei tarvi yhtään pelkää mitään. Ei tarvi ajatella, mitä muut ajattelee. Ihan sama, mitä muut ajattelee. Sä oot sä, mä oot mä. Sun pitää olla ylpeä siitä ja muista, sun juttele ihmisille. Se helpottaa tosi paljon. Löydä yksi ihminen, jonka kanssa sä voit jutella. Se voi olla sun mutsi, se voi olla sun faija, se voi olla sun kaveri, se voi olla sun veli, se voi olla sun sisko. Juttele siitä, älä pidä sitä sisälläsi. Se auttaa, se helpottaa. Mä toivon ja mä tiedän, että kaikki muuttuu oikeasti paljon paremmaksi, kun sä löydät sen oikean porukan, ne ihmiset, koska niitä on kuitenkin paljon, jotka välittää ja jotka uskaltaa sanoa, että sä kelpaat. Nykyään, kun olen ollut jo sujut tässä aika monta vuotta itseni kanssa, niin kaikki menee hyvin, koska en vähättele itseäni, olen ylpeä itsestäni ja saavutan asioita, mitä itse haluan saavuttaa, en mitä muut haluaa, että saavutan. Ja sen takia kaikki muuttuu paremmaksi. Musta se on tehnyt varmaan vahvemman. On joutunut miettimään asiat ja joutunut luikertelemaan joskus niistä vaivaannuttavista tilanteista ja tavallaan kehittänyt semmoista itsevarmuutta, mikä ainakin suomalaiselle on harvinaista monesti. Kun itse on toiminut esimiehenä ja johtajana, niin mä luulen, että homous on ollut itse asiassa suuri vahvuus. Se vähentää niitä, että mitä sä oletat muista ihmisistä ja miten hyvin sä oletat automaattisesti tuntevas heidän tilanteet ja elämät ja tarkoitukset ja pelot ja toiveet. Ihmisillä on kova tarve luokitella toisia ihmisiä seksuaalisen suuntautumisen perusteella. Sillä ei pitäisi olla mitään merkitystä, koska sillä ei ole mitään merkitystä. Ainoa asia, jolla on väliä, on rakkaus. Ja siinä ei voi olla koskaan mitään väärää. Mä lupaan, että kaikki muuttuu vielä paremmaksi. Ja on paljon parempi elää siinä, minä itse on, kuin elää joidenkin muiden tai omien pään sisäisten ennakkoluulojen vankina. Mua kiusattiin siitä, että mä oon neitimäinen. Musta on ihana olla neitimäinen. Mä lupaan, että kaikki muuttuu sullakin paremmaksi. Muista rakastaa itseäsi. Tärkeää on pitää tästä tyypistä huolta, koska sitten pystyy pitämään muistakin huolta. Uskon mua. Mä lupaan, että kaikki muuttuu paremmaksi. Jag lovar att allt kommer att bli bättre.